Kyllä. Allukin aikoi tulla paikalle. Se frikkailee tuolla pihalla. Se ei tiedä mihin se pitäisi mennä, kun ovia on niin paljon. Se on tottunut kuin kahteen eteen ja taaksepäin liikkuvaan oveen. Katso, pääseekö se sisään tuolta. Mutta muuten nyt on ollut aika vaitonaista, että mulle hehku... Allu tuli sisään. Allu. Laittakaa se nyt rautoihin, vittu, mulla on haastattelu kesken. Hei. Puukkailu, laita nyt se puukko pois ja annetaan Retalelle vielä hetki tässä haastattelussa. Otetaan puukkailu myöhemmin. No Retala, mikä niin fiilis sulla on siitä, että viestihinta 95 senttiä. Kysymys, paljon Holvissa maksaa bissi. Mutta Puukko-Allu, ootko sä taas hereillä? Allu! Repikää se ylös sieltä. Kato, heräs se. Allu, mitäs toi, ootko Serrestä kuullut mitään? Mitä? Sehän ei valehtele. Serre ei vaan. Sitten kerran me hypittiin Turkalla yhden tyypin maapäällä niin, että saatiin se pommi takas, mitä se on. Muistatko sä Puukkailu, me ollaan kerran juteltu puhelimessa radion välitykseen. Sä olit silloin saunassa syömässä sanoreita. Selvä. Mut... Joo, lefalla on paskat meininkin. Puoskaria, uskaltaako sitä nyt ottaa oikeesti? Hei, come on. Ei vittu puoskari, jätä nyt se vittu AK tonne pihalle, et sä nyt voi ottaa sitä studioon. Ei niin, ainakin piiloon vittu. Ensinnäkään mulla on semmonen juttu, että mun ei tarvi kaukovainiolla pitää edes pyöräilukossa. Mutta niistä bisneksistä niin mä vituttaa, kun meillä seisoo bisnekset, kun leffa on nukkunut koko saatanan päivä. Ja viime viikolla se pinnat pyörästä. Musta tuntuu, että se kusettaa meitä. Ei siinä voi katketa koko ajan pinnaa. Tiesitkö, että mä oon käynyt Amerikassa? Niin, Amerikassa se on. Mä kävin Suomessa Skarsboosterissa. Niin. Oli hyvät boosterit siellä. Aina kun noudille heti taksilla, kun on tekee maksaa velat. Se on kuukauden 14 € velehtaa. Taksilla Amerikka, me päihteet, saatana. Niin. 15 € Amerikka. Ja sitä paitsi mä syön vaan Ranskan pastineja ja pillereitä. Ja juo Sirpan kiliilua. Sirpa, mulla on ikävä Sirpa. Sitä on paljon lyhempi matka Ostarille kuin sun tykyä. Ainakin se on monta sataa. Puoskari, onko se kaketsu teppana WC vielä kunnossa? Se on sulle kuullut. Se oli kyllä kunnossa, mutta minä kävin siellä, niin siellä on yhteen kunnossa semmonen tukkoisa pönttö ja kaikki. Mulla ei ole kotona vessaa. Mutta kävin mä Sivassa yksi päivä. Siellä oli alennusmyynti. Mä sieltä ostin jotakin. Kerran siinä oli pyörätelineitä. Mä meinasin ostaa, mutta mulla ei ollut pyörä. No niin. Mä kerran yritin mennä bussilla Höyhtöölle. Ne. Mä en käytä niitä busseja, kun mä en koskaan perkele tiedä, kummalle puolen tietä pitää mennä pysäkille.
Mä kerran joutuin ihan johonkin semmosen paikkaan, että mä en päässyt kotiassa, että mitä mulla meni. Sitä paitsi ne on kalliita ne bussit. Oulussa julkiset on kalliita. Anna hei vittu, Hei. haastattelijoilla jotain. Onko nää radiossa? Sinä oot radiossa jo. Joo. Mikä meininki Kaukovainiolla on? Siellä on ihan hyvä meininki, kunhan pysyy mun kanssa väleissä. Kannattaa pysyä puskari kanssa välein, kovin jättöä. Minä oon toiseksi kovin jättöä. Ja minä oon rento jätkä, kunhan lefaa toimittaa lyrikota. Niin, ja laittaa ne pinnat siihen pyörään. Pistekset pyörii, pörkkelee. Tiesittekö te muuten, että mulla on semmonen hohtava teeppa? Niin! Oh. Ne on käynyt Amerikassa. Siellä on menossa uurille. Ja hohtava teepaita. Teepaita. Minkä takia sulla on hohtava teepaita? No, se on vaan semmonen juttu, että minä kerran olin semmosessa paikassa, missä hohti paljon kaikki muutkin. Sitten se oli semmonen teepaita, kun mä sen ostin ja mä kaverilta kysyin siinä. Se taisi olla, keltä mä kysyin? En minä muista, mutta mä kysyin, että kumpi paita oli. Sirpa se sanoi, että Oli se tökö. mä kysyin, älä sekoita. Mä kysyin, että minkä päin mä laitoin. Mä huomasin noin valkoinen teepaita, että tämä on hohtaa. Puoskari, onko sulla keikkaa illalla? No, mitä sekin sulle kuuluu? Tuu katsomaan. Sitä paitsi mä olin Lahdessa, siellä teppona, niin mä en saanut röökiä enkä pisseä. Se oli paha. Selvä. Siellä on Kaukovainio edustus. En mä nyt kaikkia ala kertomaan. Joo, eli jos Puoskarin haluaa nähdä livenä, niin ei muuta kuin Rekolan kinoa illalla. Ja Kaukovainio on Olovissa, siellä mä istun. Kannattaa tulla aikaisin. Siellä Nimittäin. voidaan tulla puhumaan, mä saada suittu. Revolveri. Revolveri mulla on aina mukana. Okei, yksi kysymys vielä Puoskarille. Ja Puukko Allulle. Että mä kävin Tohmajärvellä, siellä paikalliset väitti, että jokainen nuori oppii viimeistään 15-vuotiaana juoksee paljaa jaloin hirven kiinni. Ja silleen sulavasti siitä juoksusta sitten paljaa käsi ottaa sarvista kiinni ja mä tän niskat nurin hirveltä. Niin onks Kaukovainiolla tämmösiä taitoja? On. Siellä on hirviä ja karhuja, minä painin niitten kanssa päivittäin. Olovin takana pistin kerran semmoisen niskalukon karhulle. Ja hirvestä mä otin, se meni vähän yli, kun mä hirvestä otin sitä sarvesta kiinni. Ja mä sitten, että nyt mä lähti, sillä lähti saatanan sarvet irti. Ja mun piti vapauttaa se luonto, ei se taidavassa olisi pärjännyt ilman sarvia. Joo, mekin Lopissa meillä on tapana tietenkin vapauttaa porot palleistansa. Ja lopussa ammuttiin se hirveän syöhtiin se Ibizalla. Revolverilla ammuttiin. Niin, vaikka sillä ei oo edes sitä lämmitystä kämpässä. Eikä antennia tuo TV:ssä. Eikä metsästyslupia, mutta näytetäänkö me siitä, että me kysellään lupia? Selvä. Ja tähän vaiheeseen takas Retalle haastatteluun. Pystyykö toi jälkeen?